Hei, nimeni on Matilda Sandvik ja olen projektityöntekijä Suojellaan lapsia ry:llä. Tervetuloa kuuntelemaan meidän Ois kiva tietää -videosarjaa, joka on osa meidän Turvallisesti digiliikenteessä -projektia. Sarjassa haastattelemme projektimme yhteistyökumppanien asiantuntijoita sekä muita alan asiantuntijoita lasten digiturvallisuuteen liittyen. Tänään vieraanani on Fun Academyn toimitusjohtaja Sanna Lukander. Tervetuloa, Sanna. Hei Sanna, olisi kiva tietää enemmän teidän työstänne Fun Academylla. Miten ja minkä takia te teette oppimisesta hauskaa? Me tehdään oppimisesta hauskaa Fun Academyllä tai oikeastaan ei tehdä, koska meidän mielestä oppiminen on hauskaa. Et ehkä vastauksena tähän kysymykseen, niin me ollaan mietitty sitä, että miten pienet lapset saataisiin innostumaan oppimisesta itsestään ja miten me saataisiin aikuiset ymmärtämään, että leikki ja tekeminen ja kaikenlainen oma puuhailu ja tutkiminen olisi parhaita mahdollisia ja luonnollisia tapoja lapsen oppia. Suomessahan me aika hyvin tiedetään tämä, ja meidän varhaiskasvatus, esi- ja alkuopetus edustaakin sellaista leikillistä ja aktiivista osallistavaa oppimista, mutta monin paikoin maailmassa tilanne ei ole se sama, ja ehkä me liputetaan sitä sellaista suomalaista oppimista ja suomalaisen varhaiskasvatuksen, suomalaisen alkuopetuksen innostavaa otetta muualla, ja me ollaan kehitetty tämmöinen hauskan oppimisen lähestymistapa, jonka avulla me päästään puhumaan siitä, että miten tällaista ympäristöä voidaan luoda lapsille ja minkälaisia sisältöjä kannattaisi rakentaa, jotta aikuiset paremmin saisi kiinni siitä, että miten lapsi parhaiten ja innokkaimmin oppii. Että meidän tavoitteena on vaan saada joka ikinen lapsi tajuamaan, että minä olen hyvä oppija, minua autetaan minun oppimisen tielläni, ja pyrkimyksenä on antaa aikuisille sellaisia työkaluja. Ja osa näitä hauskan oppimisen työkaluja on tämä meidän hauskan oppimisen hahmomaailma, eli maailma, jossa on erilaisia tyyppejä, jotka oppii eri tavoilla ja oppii yhdessä vielä paremmin kuin yksin. Samalla opitaan ymmärtämään erilaisuutta ja erilaista asennetta sitä oppimista kohti, mutta tavoitteena olisi saada jokainen lapsi tajuamaan, että vaikka minä nyt opin tämän asian hitaammin kuin joku toinen, niin toisia asioita saatan oppia nopeammin. Minä voin auttaa muita ja muut tukee mua mun oppimisessa. Annetaan sellaisia oppimisen rakennuspalikoita, välineitä ja lähinnä uskoa ja ymmärrystä siihen, että jokainen, minäkin kyllä opin. En ehkä osaa tätä asiaa vielä, mutta kyllä mä sen sitten jossain vaiheessa hanskaan. Eli tämmöisen filosofian tai lähestymistavan kautta me työskennellään, tehdään sisältöjä, yhteistyötä, koulutetaan opettajia. Eli oikeastaan työskennellään opettajien, vanhempien ja lasten kanssa eri puolilla maailmaa. Kiitos paljon, Sanna. Sitten olisi vielä kiva tietää, että miten sun mielestä voitaisiin tehdä myös digiturvataitojen oppimisesta innostavampaa ja hauskempaa? No, digiturvataitojen oppimisesta voisi tehdä hauskempaa just esimerkiksi ottamalla nämä hahmot mukaan siihen hommaan. Ja meidän näkemyksen mukaan niin hahmoista on se hyöty, että me pystytään esittämään monia asioita niin, että kyse ei olekaan lapsesta itsestään, vaan näistä hahmoista. Eli sen sijaan, että suoraan annetaan jotakin ohjetta ja lapsi ei ihan hiffaa, että mihin tämä ohje liittyy, niin me voidaan hahmojen ja hahmojen kautta kerrottujen tarinoiden avulla kertoa joku tapahtuma. Ja sitten lapsi pääsee itse sitä tapahtumaa tavallaan käsittelemään ja purkamaan ja miettimään, että mikä olisikaan paras näille hahmoille, kun ne hahmot tosiaan eri tavoin syöksyyn myös näihin digimaailman ansoihin ja mahdollisuuksiin. Yksi hahmoista on sellainen nopeampi, Tuka on semmoinen asioihin eteenpäin rientävä eikä mieti, kun hän jo toimii, niin sit lapsi voisi miettiä, että miten me autetaan tätä Tuka-hahmoa vähän jarruttelemaan ja ehkä pohtimaan, että kannattaako suinpäin rynnätä joka paikkaan. Ja yksi hahmoista on Soka-hahmo, on semmoinen arempi ja pelokaskin, niin miten häntä autetaan tutkimaan ehkä digimaailmassakin sellaisia asioita,
jotka ei olekaan pelottavia, vaan on innostavia ja auttaa meitä eteenpäin ja tarjoaa meille mahdollisuuksia oppia ja luoda ja miksei viihtyäkin. Eli miten niin lapsi tarinan avulla pääsee auttamaan toista olentoa eli hahmoa miettimään, miten hän niin kuin parhaiten pärjäisi tässä maailmassa, niin tarinat yksinkertaisesti tarjoaa sellaisen alustan, jonka avulla lasten kanssa puhutaan asioista, ja hahmojen avulla ja tarinoiden avulla päästään tuomaan sellaisia esimerkkejä, joita ei tarvitse sitten oikeassa maailmassa niin kuin ensi kertaa kohdata, vaan olisi kohdattu jo näissä hauskan oppimisen tarinoissa. Ja tarinathan voi olla niin kuin hulvattomia ja ihan hassuja, ja sitten voidaan miettiä ihan niin kuin crazyjäkin tilanteita. Eli hauskan oppimisen maailma tarjoaa mahdollisuuden niin kuin vakaviinkin asioihin pureutua hauskalla tavalla ja sitten osallistaa ne lapset kertomaan omia juttujaan. Meillä on yksi sellainen pikkuinen hahmo, pikkuinen olento, jota lapset pääsee ohjaamaan ja opettamaan, niin samalla me kuullaan niitä asioita, mitä lapset haluaisi kertoa jollekin toiselle, oli kyse sitten niin kuin digiturvasta, liikenneturvasta tai mistä tahansa muusta käsitteillä olevasta asiasta, niin me kuullaan sen lapsen mielipide. Niin tämmöinen tarinallinen pedagogiikka on niin kuin yksi asia, eli kerrotaan tarinoiden avulla näitä juttuja, mutta myös annetaan lapsille sellaisia välineitä, joilla lapsi kertoo itse, jolloin me päästään kuulemaan sitä, mitä se lapsi nyt olisi mieltä tästä. Että se lapsi pääsee hahmon taakse kertomaan omia mielipiteitään, omia niin kuin pelkojaan mahdollisesti ja omia innostuksen kohteitaan. Et tärkeää tässä niin kuin hauskan oppimisen tuomisessa tämmöiseen digiturvakontekstiin, niin tärkeää on oppia kuulemaan niin kuin sitä lasta, oppia tunnistamaan niitä asioita, jotka lapsesta on joko mielenkiintoisia, niin kuin hämmentäviä tai jopa pelottavia, niin että me voidaan auttaa niitä lapsia niin kuin eteenpäin siinä digitaalisessakin maailmassa. Ja kyse ei ole niin kuin niinkään siitä, että me oltaisiin sitä mieltä, että kaikilla pitää olla niin kuin pääsy niin kuin digitaaliseen maailmaan hyvinkin nuorena, mutta kun me ei oikein voida enää estääkään sitä, että vaikka mun lapsella itsellään ei olisi esimerkiksi puhelinta tai mahdollisuutta päästä tietokoneen äärelle, niin hänen kaverillaan kyllä on. Ja sen vuoksi meidän pitäisi niitäkin lapsia, joita mahdollisesti estetään pyörimästä tämmöisessä digitaalisessa ympäristössä, ne auttaa heitäkin ymmärtämään sitä, jotta he ymmärtää olla varovaisia ja toisaalta taas innostua silloin, kun kaverit on jo jossakin jonkin innostavan niin kuin puuhan äärellä. Eli hauska oppiminen on tapa käsitellä vaikeita asioita ja innostavia asioita lapsille, niin kuin lapsen ikätasolle niin kuin sopivalla tavalla, ja siihen me pyritään tuomaan välineitä. Että tämä aihepiiri ei ole meille sen kummallisempi kuin mikään muukaan oppimisen tai kasvattamisen aihepiiri. Eli autetaan lasta ymmärtämään, autetaan lasta turvallisesti tutkimaan, ja sehän tarkoittaa sitä, että meidän tulee olla läsnä, meidän tulee itse aikuisten ymmärtää, että minkälaisessa ympäristössä lapset oikeastaan kasvavat. Eli tämä viittaus suojellaan lapsia turvallisesti digiliikenteessä hankkeessa, viittaus liikenteeseen on mun mielestä oiva, tai vertaus liikenteeseen on oiva. Et samalla tavalla kun me autetaan lapsia kulkemaan liikenteessä turvallisesti, niin ihan sama juttu täällä turvallisesti digiliikenteessä puolella ja hauskalla oppimisella meidän mielestä on kyllä paikkansa tässäkin projektissa ja tässä aihepiirissä. Kiitos Sanna. Sitten olisi kiva tietää, jos sinulla olisi vielä jotain konkreettista neuvoa, jonka haluaisit jakaa huoltajille tai lasten kanssa työskenteleville digiturvataitojen opettamiseen liittyen. No ehkä ohjeita voisi olla paljonkin ja monia semmoisia niin kuin konkreettisia ajatuksia, ja mä toistan ehkä sellaista, mikä me kaikki tiedetäänkin, eli olisi älyttömän tärkeä ja hyvä yhdessä lapsen kanssa niin kuin tutkia asioita liittyen digiturvaan, miettiä yhdessä niitä esteitä, miettiä yhdessä niitä sääntöjä, varmistua siitä, että lapsi ymmärtää, miksi meillä on tällaiset liikennesäännöt myös tässä digiturvan puolella, ja niin kuin kuunnella sitä lasta, eli ei kieltää kaikkea sellaisenaan ilman selityksiä, niin kuin pienenkin lapsen kanssa jo pohtia niitä niin kuin syitä,
jotta se pikkuhiljaa lapselle niin kuin tulee selväksi, että miksi jokin asia on sallittua ja miksi jokin asia ei olisi sallittua ja miksi joku asia olisi niin kuin huonoksi. Ihan pikkuinen esimerkki on se, että jos lapsilla on oma puhelin tai laite, niin laitteen laittaminen parkkiin illaksi ja yöksi ja sellaisiksi ajoiksi, kun sitä laitetta ei haluta käytettävän. Et lapsi tietää, missä laite on, sillä on yhdessä sovittu parkkipaikka, ja siihen voi hakea vaikka just täältä Suojellaan lapsia turvallisesti digiliikenteessä -aineistosta semmoisen niin kuin parkkipaikan kuvan, tai sellaisen voisi askarrella itse, että missä on meidän laitteiden parkkipaikka, ja ne laitetaan siihen. Se tarjoaa myös mahdollisuuden, kun laite laitetaan parkkiin, niin keskustella sinä päivänä asioista, joita digiliikenteessä ollaan kohdattu. Eli voitaisiin käyttää sitä parkkiin laittamisen hetkeä niin kuin semmoiseen lyhyeen läpikäyntiin, että mitä ollaankaan tutkittu ja mitä ollaankaan pohdittu ja mitä ollaan opittu tai nähty. Silloin päästäisiin kiinni siihen ehkä problematiikkaankin, johon mahdollisesti lapset törmää. Hyvin tärkeää on olla samalla tavalla kuin liikenteenkin kohdalla, niin ei ole tarkoitus pelotella, että onpas kauheata lähteä tuonne ulos, että voi tapahtua jotain kamalaa. Niin ihan samalla tavalla täällä digiturvan puolella, niin kyse ei ole siitä, että onpas karmea paikka, vaan enemmänkin sellainen, että kuinka täällä yhdessä liikutaan, että se meidän sävy, niin voitaisiin kiinnittää siihen huomiota, että millä sävyllä me lasten kanssa puhutaan asioista. Ja yksi vinkki, oli lapsi niin kuin minkä ikäinen tahansa, on se, että lasta kiinnostaa ne asiat, joita häntä kiinnostaa. Ja me voidaan yrittää sillata niitä juttuja tänne reaalimaailman puolelle, että jos lapsi on innostunut jostakin tietystä pelistä tai jostakin tietystä videosarjasta tai samalla tavalla kuin kirjasta tai elokuvasta, niin jos lapsi on innostunut jostain aiheesta, niin koetetaan keksiä asioita tänne meidän niin kuin reaalimaailman puolelle, jotka liittyy siihen hänen kiinnostuksen kohteeseensa. Et arvostetaan sitä lapsen kiinnostuksen kohdetta ja tuodaan se niin kuin tänne meidän maailmaan. Rakennellaan, piirretään, tehdään asioita sen saman aihepiirin ympärillä, joka lasta kutkuttaa siellä netissä. Ja tämä olisi muutenkin kauhean tärkeää osata tehdä niin kuin pienestä pitäen lapsen kanssa kasvaen niin, että tuodaan niitä kiinnostavia asioita tähän meidän niin kuin reaaliympäristöön myös. Kunnioitetaan sitä lapsen kiinnostuksen kohdetta ja tehdään asioita yhdessä sen asian tiimoilta sekä netissä että reaalimaailmassa. Eli tärkein neuvo on olla lapsen mukana, keskustella ja kuulla lasta ja olla luomatta sellaisia mörköjä paikkoihin, joissa niitä välttämättä ei ole, mutta samalla opetetaan lapsi olemaan varovainen, aivan niin kuin tuolla niin kuin fyysisen niin kuin liikenteen puolella. Mutta kyllä mä suosittelen käymään Suojellaan lapsia sivuilla ja katsomassa niitä ohjeita, mitä siellä tällä hetkellä on, ja aivan varmasti sinne tulee kaikenlaista ohjetta ja materiaalia lisää. Käytetään niitä työkaluja ja keskustellaan yhdessä näistä asioista, niin hyvä tulee. No niin, kiitos todella paljon, Sanna, että pääsit mukaan Ois kiva tietää -videosarjaan, ja kiitos kaikista näistä vinkkeistä. Kiitos myös Fun Academylle teidän jatkuvasta yhteistyöstä tässä Turvallisesti digiliikenteessä -projektissa, jossa seikkailevat myös nämä teidän hauskat ja ihastuttavat Fun Academy Kip Crew-hahmot. Kiitos Matilda sulle kutsusta tähän Ois kiva tietää -nauhoitukseen. Ja kiitos teille kanssa tästä mahtavasta yhteistyöstä, että meidän hahmot on ihan innoissaan, sen voin sanoa, että ne tuntuu iloitsevan tästä yhteistyöstä niiden tarinoiden puolella, ja me ollaan äärimmäisen kiitollisia siitä, että on olemassa aikuisia, jotka yhdessä pohtii näitä tärkeitä asioita ja miettii sitä, miten lapset saataisiin liikkumaan turvallisesti digiliikenteessä, eli onnea vaan jatkoa teille kanssa. Kiitos todella paljon, kiitos Sanna. Kiitos, moi moi. Moikka.